Käsittelyssä seuraavaksi tietosuoja ja yksityisyys. Vaikka aina tuntuu, että tietosuoja estää kaiken ja on vaikeaa, niin sen avulla me kuitenkin suojataan ihan jokaista ihmistä ja hänen yksityisyyttään. Näissä uusissa teknologioissa, kuten tekoälypalveluissa, homma numero 1 on, että koulutuksen järjestäjä päättää paikallisesti siitä, mitä digitaalisia palveluita, kuten tekoälyjärjestelmiä, otetaan oppilaitoksessa käyttöön. On tärkeää ymmärtää, että tämä päätösvalta tuo mukanaan velvoitteen tiedostaa, että tekoälyjärjestelmien kehitys- ja käyttötilanteet vaativat yleensä henkilötietojen käsittelyä. Ja ylipäätänsä mikä tahansa digitaalinen palvelu, jota käytetään, vaatii jotain henkilötietojen käsittelyä. Ja just tämän takia meidän on ymmärrettävä henkilötietojen käsite sen koko laajuudessaan. Henkilötietoja ovat kaikki sellaiset tiedot, jotka liittyvät tunnistettuun tai tunnistettavissa olevaan henkilöön. Sen lisäksi, että siihen kuuluu perinteisesti tiedot niin kuin nimi- ja yhteystiedot sekä opiskeluun liittyvät tiedot, kuten arvioinnit, poissaolot, on tärkeää huomioida, että henkilötiedoksi luetaan myös oppien kuva ja ääni, puhe tai laulu, kun ne on tunnistettavissa oppijaan. Tiedot oppijoille tehdyistä päätöksistä luetaan myös henkilötiedoiksi. Järjestelmän seurantateknologioiden avulla keräämät laajat käyttötiedot luokitellaan kans henkilötiedoiksi, joista Heikki jo esimerkin kertoikin tuossa selaimen käytöstä syntyvistä evästeistä. Näiden kaikkien tietojen käsittelyä säädellään tiukasti EU:n yleisessä tietosuoja-asetuksessa ja sitä täydentävässä kansallisessa tietosuojalaissa. Tietosuojalainsäädännön velvollisuuksia sekä niiden noudattamisen dokumentointia on käsitelty tarkemmin Opetushallituksen tietosuojaoppaassa. Muistetaan aina se, että tietosuojan osalta todistusvelvollisuus on kääntynyt uuteen asentoon. Ei riitä, että vahingon sattuessa osoitetaan syyttömyys, vaan velvoitteiden noudattaminen pitää aina pystyä etukäteen osoittamaan kirjallisella dokumentaatiolla jo ennen toiminnan aloittamista. Kaikki riskit tulee hallita siis ennen ensimmäistäkään promptia tai hassua kuvaa tai tekstinpätkää tekoälypalvelusta. Tämä avainviesti on se, että koulutuksen järjestäjä vastaa yksin siitä, että tekoälyjärjestelmä täyttää tietosuojalainsäädännön vaatimukset, jos se käsittelee henkilötietoja. Ja kuten mainittiin, todella moni sähköinen palvelu käsittelee jotain henkilötietoa, ja tekoälypalvelussa esimerkiksi kirjautuminen on jo henkilötiedon käsittelyä. Tärkein velvoite on, että tämä arvio lainmukaisuudesta pitää tehdä aina ennen järjestelmän käyttöönottoa, yleensä jo hankinnan suunnitteluvaiheessa, ja arviota pitää seurata ja päivittää tarvittaessa siihen asti, kun järjestelmästä luovutaan. Jotta tämä monimutkainen prosessi olisi hallinnassa, koulutuksen järjestäjän kannattaa suunnitella ja laatia etukäteen toimintaohjeet siihen, miten erilaisia tekoälyjärjestelmiä voidaan ottaa käyttöön, miten niiden lainmukaisuus varmistetaan ja miten prosessi dokumentoidaan luotettavasti. Samalla tulee varmistaa, että on tarpeeksi asiantuntemusta tietosuojasta ja siitä arvioitavasta tekoälystä. Toimintaohjeita laatiessa tulee huomioida se, että tekoälyjärjestelmissä voi olla suuriakin eroja sen suhteen, minkälaista henkilötietojen käsittelyä niihin sisältyy. Tässä on otettava huomioon nämä järjestelmätasoiset henkilötiedot, mutta myös ne asiat siellä palvelun sisällä. Mitä saa syöttää palveluun ja mitä siellä saa tehdä sekä mihin tekoälyllä tehtyjä asioita saa käyttää. Myös palveluiden sisältämien teknologioiden automaation taso ja monimutkaisuus voi vaihdella merkittävästi. Tämän kaiken lisäksi meidän pitää muistaa, että kaikissa tilanteissa yleinen arvio tietosuojan toteutumisesta ei riitä. Laki vaatii tietyissä tapauksissa tekemään määrämuotoisen tietosuojan vaikutusten arvioinnin, jota myös DPIAksi kutsutaan. OKM ja OPH ovat tehneet tähän liittyen tietosuojan vaikutusarviointien kokeilun perusopetuksessa 2024-2025, ja kokeilusta löytyy muun muassa mallipohja vaikutusten arvioinnin toteuttamiseen. Vaikutusten arviointi on pakollinen silloin,
kun suunniteltu henkilötietojen käsittely aiheuttaa todennäköisesti korkean riskin ihmisten oikeuksille ja vapauksille. Kasvatuksessa ja koulutuksessa tämä kynnys vaikutusten arvioinnin tekemiseen ylittyy yleensä todella helposti, koska tekoälyjärjestelmät tyypillisesti käsittelee henkilötietoja laajasti tai käsittelee heikommassa asemassa olevien, niin kuin lasten, henkilötietoja. Vaikka kynnys itse arvioinnin tekeminen ylittyisi helposti, niin varsinainen ongelma, eli korkean riskin syntyminen, pitää kuitenkin aina arvioida tapauskohtaisesti. Puhutaanpa tietosuojavaikutusten arvioinnin tavoitteista ja mikä on vaikutusten arvioinnin ydin. Sen tarkoitus on varmistaa, että suunniteltu henkilötietojen käsittely tekoälyjärjestelmässä on lainmukaista. Käyttöön liittyvät riskit on tunnistettu, pienennetty ja ne pysyy hyväksyttävällä tasolla. Arvioinnissa varmistetaan myös, että me ollaan koulutuksen järjestäjänä tehty riittävät toimet riskien vähentämiseksi tai poistamiseksi. Tähän tehtävään kannattaa käyttää paukkuja, sillä järjestelmät kehittyvät hurjaa vauhtia ja erilaiset mahdollisuudet teknisiin rajauksiin kehittyvät merkittävästi koko ajan. Toki tässäkin kehityksessä on varjopuolensa. Saattaa olla, että tulee tilanne, että tekoäly valvoo ihmisen tekoälyn käyttöä ja sekin voi aiheuttaa suuren riskin. Meidän pitää ymmärtää, että arvioinnin luonne ja riskit voi vaihdella suuresti riippuen siitä, minkälaista tekoälyä järjestelmään sisältyy ja pitää mielessä kaikki taustamateriaalien näkökulmat, kun tehdään arviointia. Sitten kun me ollaan tehty tämä riskienhallintatyö, meidän pitää olla valmiita myös siihen harvinaisempaan, mutta mahdolliseen seuraukseen, että arviointi osoittaa tarpeen pyytää tietosuojavaltuutetulta ennakkokuulemista ennen kuin tekoälyjärjestelmä voidaan ottaa käyttöön. Tämä tulee kysymykseen, kun käsittely aiheuttaa korkean riskin ja sitä ei saada pienennettyä esimerkiksi teknisin rajauksin, valvonnalla tai kouluttamalla henkilökuntaa. Jos kuitenkin käy niin, että joko yleisen arvion tai tietosuojan vaikutusten arvioinnin perusteella järjestelmä ei täytä tietosuojalainsäädännön vaatimuksia ja järjestelmää ei saada vaatimusten mukaiseksi edes rajaamalla järjestelmän ominaisuuksia, seuraus on ehdoton. Tekoälyjärjestelmää ei voida tuolla ottaa käyttöön. Tämä käyttökielto on äärimmäisen tiukka, mutta perusteltu seuraus, joka korostaa järjestäjän vastuuta lainmukaisuudesta. On tärkeää muistaa, että DPIA on paitsi pakollinen velvoite korkean riskin tapauksissa, se on myös käytännön työkalu. Onneksi meillä on saatavilla malliasiakirjapohjia, jotka on hyödyllisiä tietosuojavelvoitteiden arvioinnissa, vaikka määrämuotoinen vaikutusten arviointi ei olisikaan pakollinen. Joo, nämä malliasiakirjat löytyy Opetushallituksen tietosuojaoppaasta, jossa on käsitelty myös vaikutusten arvioinnin laatimista, sisältöä ja tietosuojavaltuutetun ennakkokuulemista. Kaiken kaikkiaan vaikutusten arviointi on mekanismi, jolla me varmistetaan, että me ollaan tehty kaikki voitava lainmukaisuuden eteen. Ja jos me ei pystytä lainmukaisuutta osoittamaan tai varmistamaan, meidän pitää olla valmiita tekemään se päätös olla ottamatta järjestelmää käyttöön. Mutta mitä muuta huomioitavaa on tekoälypalvelun käyttöönotossa? Pitää muistaa myös se, että tekoälyjärjestelmän käyttöönotto on hankinta, johon voi soveltua hankintalainsäädäntö ja paikallista hankintaohjetta. Tässä saatetaan vaatia paikallisesti ihan viranhaltijapäätös. Eli kaikkea kivaa netissä olevaa ei vaan voi käyttää. Lisäksi on tärkeää, että aiemmin käsittelemämme tietosuojan lainmukaisuuden arviot, kuten tietosuojan vaikutusten arviointi, pystytään toteuttamaan riittävän aikaisin jo osana hankintojen suunnittelua. Tämä kannattaa sisällyttää osaksi paikallista hankintaohjetta. On myös tärkeää huomioida, että vaikka tekoälyjärjestelmän hankintamenettely riippuu hankinnan kokonaisarvosta, tietosuojalainsäädäntö soveltuu täysimääräisesti kaikkiin tekoälyjärjestelmiin, jotka sisältävät henkilötietojen käsittelyä. Se, että tietosuojalaki soveltuu täysimääräisesti, tarkoittaa, että me ei voida ohittaa
arviointia vedoten hintaan tai aikamäärään, mitä se vaatii. Lainmukaisuus on tarkistettava, vaikka järjestelmä ei tarvitsisi kilpailuttaa sen vähäisen hinnan tai kokonaan maksuttomuuden vuoksi. Tämä sääntö koskee myös kokeiluita. Tietosuojalainsäädännössä ei ole säädetty poikkeuksia hankkeiden tai kokeiluiden osalta, joten järjestelmän lainmukaisuus on tarkistettava, vaikka kyse olisi ihan lyhyestä kokeilusta. Sinä mainitsit kokeilut. Ja se on tärkeä huomio opettajille, jotka haluavat testata uusia työkaluja. Eikö siis opettaja saa itse vaikka kotona kokeilla yhtään mitään, vaikkapa Sunoa tai ChatGPT:tä, mitä koulutuksen järjestäjä on hyväksynyt? Saa tietenkin. Nämä ohjeet ja velvoitteet eivät koske yksityishenkilön tekemiä kokeiluita, ja kunhan niihin ei syötetä koulutuksen järjestäjän tietoaineistoja tai asiakirjoja, niin koulutuksen järjestäjä vastaa niiden tekoälyjärjestelmien lainmukaisuudesta, jotka koulutuksen järjestäjä on hankkinut käytettävissä koulutuksessa ja joita käytetään koulutuksen järjestäjän laitteilla. Kuitenkaan opettaja ei voi opetustyössään käyttää palveluita, joita koulutuksen järjestäjälle ei ole hyväksynyt. Ope ei voi esimerkiksi vaatia tai pyytää oppilaita kirjautumaan itse löytämänsä palveluun, vaikka se olisi kuinka hyvä ja käyttökelpoinen, ilman koulutuksen järjestäjän varsinaista hyväksyntää. Sen sijaan opiskelija oman laitteen käytöstä päättää huoltaja tai 15 vuotta täyttänyt opiskelija. Tässä BYOD eli Bring Your Own Device, tuo oma laitteesi, tilanteessa oman laitteen tietosuojasta vastaa huoltaja ja opiskelija. Tällaista oman laitteen käyttöä ei kuitenkaan voi velvoittaa, jos opetuksen maksuttomuus on laissa määritelty. Näin vastuu jakautuu selkeästi sen mukaan, kuka laitteen on hankkinut ja kuka lopulta päättää sen käytöstä.